Morjes ja tervetuloa Suomen Lappiin. Olen nyt Lemmenjoen kansallispuistossa ja tästä lähtee viikon vaellus liikkeelle. Olen jo muutaman tunnin tuossa kävellyt. Lähdin tuolta Nyrkunlahden parkkipaikalta liikkeelle. Äskettäin kävin tuossa iltapalalla Sotkajärveen laavulla. Paistelin parit makkarat siinä. Ja nyt olen tästä kävelemässä kohti Saaritnivaa telttailualuetta. Ja siellä ollaan ensi yö. Ei muuta kuin tervetuloa matkaan. Ihan mukavasti on mäkiä tässä alkupäässäkin heti. Lämminhän se meinaa tulla. Tällaista harjua pitkin kulkee tää polku menemään. Aika helppoa kuljettavaa. Lemmenjokikin tuolla alhaalla virtaa. Ei hirveästi ole täältä tullut näkyviä vielä sinne. On kyllä vehreitä, koivut ihan täydessä leheessä ja linnut lauleskelee. No niin, nyt on Saaritnivaalle tultu ja tulin tuolla veneellä tuosta yli ja tällä puolella ei ole ketään, mutta toisella puolella pari riipparilla oli liikkeellä ja kai se teltta pystyy jo yöunille, että huomiseen. No niin, huomenta. Kello on nyt suurin piirtein 10 ja ensimmäinen kilometri tässä kohta täyttyy ja matkalla kohti Ravarasköngestä. Sää on tällä hetkellä vielä oikein nätti, mutta iltapäivällähän se lupaili vähän sajetta, että saadaan minkälainen keli on. Mennään niin pitkälle, että näinkö suinkin päästään suunnitelman mukaan. Aamuyö oli aika viileä oloinen. En jaksanut laittaa lisää vaatetta päälle. Ihan hyvin kuitenkin tarkeni, mutta tuli kyllä nukuuttua tosi huonosti pätkisään. Mutta eipä sille voi mitään. Tuossa yöpaikan vieressä näkyy komeasti toi joenkielinen. Se olisi ollut yksi suunta, mihin olisi voinut lähteä aluksi liikkeelle, mutta mentiin kuitenkin tänne helpompia reittiä aluksi. Tässä matka etenee. Aika rauhallista ollut, mutta sitten yhtäkkiä tuli 3 ihmistä vastaan ja jokivenekin tosta paineli ohi.
Ei ollut kylläkin yksi ihminen kyytillä. Tää on tämmöstä mukavaa jokimaisemaa tässä. Aivan joen vierellä kulkee tää polku. Pikkuinen tauko tässä seisahtua. Meinaa aika kuuma tulla. Ei tuuli yhtään. Taivas on kyllä pilvissä, mutta lämmin on. Ehkä kilometri olisi tuohon Härkäkoskelle. Joo, en tiedä. Vaikea vähän saada semmoista flowta päälle tähän kävelyyn. Ehkä se on tämä ensimmäinen päivä tämmönen. Tuntuu, että nuhaakin vaivaa vielä. Tää on semmonen vähän tukkonen olo koko ajan. No niin, tässä nyt on jonkun aikaa istuskellut ja vähän jäähytellyt. Ja kun lähtee jatkaa matkaa nyt Ravadasjärvelle, siinä olisi 2 kilometriä, että sinne ja sitten Ravadaskönkäälle siitä eteenpäin. No niin, pyörähin tuossa Ravadasjärvellä syömässä vähän lounasta ja jatkan tästä nyt matkaa kohti Ravadasköngästä. Tuossa Ravadasjärvellä en viittinyt kuvata. Siinä oli turistivene ja muutamia ihmisiä ja autiotuvassakin oli väkiä. Ja iltapäivälle ja illalle lupailee sadekuuroja. Että katsotaanpa sitten kuinka paljon sataa. Että kävelläänkö vai lyönkö leiri pystyy jonnekin vähän aiemmin, mitä oli se suunnitelma Ravadasjärvi. Nyt ollaan tuolla Könkäällä. Lähdetään seuraavaksi käveleen tuosta Ravadasniemen suuntaan, että seurataan Ravadasjokia ylävirtaan. No niin, tässä ollaan David Ravadasjokea myöten menossa kohti Ravadasjärveä. Meillä olisi ehkä joku 4-5 kilometriä jäljellä. Vettä on nyt satanut Ravadaskönkältä asti, että se kelit meni vähän nyt huonommaksi. Mutta näinhän se lupasi tälle päivää vesissä. Muuta ihan ok meno, mutta polovesa vähän tuntuu, että toivottavasti se nyt helpottaisi sitä huomiseen. Ei joudu takaisinpäin kääntymään.
Niin keli ei ole kyllä kovin herkkua tällä hetkellä. Vettä edelleenkin sataa ja varvikko on tosi märkää. Joo, vähän nämä maisemat rupeaa kuitenkin paranee, että tommosia tuntureita näkyy jo. Kyllä se heti huomaa, että häivyttiin virallisten polkujen ulkopuolelle, niin tämmöistä pientä polkua nyt enää sitten mennään eteenpäin. Vielä olisi semmonen 2-3 kilometriä tuohon järvelle, niin päästäisiin leiriytyä. Kello ei onneksi vielä ole kovin paljon, että päivä on kyllä jäljellä kovasti. No niin, tervetuloa Ravadasjärven leirille. Pääsin viimein tänne perille ja vesisäkkihan loppui sitten kun sai teltan pystyyn. Sen rupesin ruokaa tekemään, lämmittää vettä. Ja syödään Tactical Food Packing Chicken and Noodles. Jospa se tästä muuttuisi paremmaksi tämä päivä. Kylmä meinaa vähän olla. Vaatetta on päällä, lähestulkoon kaikki mitä löytyy. Oli muutamia puita tossa, niin tekaisinpä tämmöiset pienet makkaranpaistot tulleet. Nyt ei oo enää satanut vähän aikaa. Tuuleskelee, muutama aste lämmintä. No niin, huomenta Ravadasjärveltä. On herätty tämmöiseen kuivaan ja tuuliseen aamuun. Ja yöllä oli aika viileitä. Säisin vaatetta, vaikka oli jo lähtötilanteesta aika paljon päällä, mutta hyvin sitä tarkeni. Tämän päivän suunnitelma on vähän avoin. Polvessa edelleen vähän tuntemuksia, että tiedä oikein uskaltaako lähteä pidemmälle tuonne tunturiin. No niin, ajattelin, että lähtisi tonne eteenpäin olevia Marstatuntureita kohti. Ja sitten kääntyisi tuosta välistä kohti Searitjärveä. Voisi vaikka ilman rinkkaa käydä tuolla Marstatuntureiden päällä. Vähän sillä, että miten toi polvessa nyt tuntuu tämä käveleminen. Ei tällä hetkellä tunnu ollenkaan huonolta. Että voi olla, että voisi vaikka jatkaa eteenpäinkin. Mutta Searitjärvi kyllä vähän houkuttelisi näin yöpymispaikkana. No niin, muuttuu vähän mukavammaksi tää maasto, nyt kun pääsi ylemmäs, niin on tämmöstä aika mukavaa kanerivikkoa kävellä. Toki ylämäkihän on aika rankka, mutta nyt ehkä kilometrin verran tullut tosta leiripaikalta ja reilu puoli tuntia. Pysähdyn sä rinteensä vähän kahtelee maisemia taas. On kyllä tommonen mukava loiva rinne. Hyvä kävellä tässä. Nyt sä kävellessä muistellut UKK-reissua viime vuonna ja yleensäkin tahtoo jotenkin verrata koko ajan minkälaista siellä on.
Niin vasta tänä päivänä oikeastaan päässyt täällä semmosiin vastaavaankaanlaisiin maisemiin, että tähän asti ollut semmoista tylsää polun kulkemista. Ja nyt rupeaa olemaan ihan asiamaisemat. Ja se UKK olikin viime vuonna melko touhua, jos monet muistaa se mahatautiepidemia, mikä siellä liikkuu. Oli just silloin alkupäivinä siellä noin viikkoa aikaisemmin mitä nyt. Ja hammaskuru autiotuvalle kun menin, niin ovessa lukee, että mahatautia on ollut 2 päivää aiemmin. Joo, ei siinä hirveästi sitten tuvissa käyty eikä kierrettiin mahdollisimman kaukaa, mutta Tahvollahan sitä joutui käydä saunassa. Mutta kyllähän se semmonen henkinen fiilis oli vähän ikävä sinne. Että jos se nyt iskeekin jotenkin se tauti, niin nehän oli sitten semmoista pikaravia pois sieltä autolla. Johan täällä taitaa olla porojen ruokinta-alueita tällä rinteessä. Tämmöisiä kuivaheinäkasoja löytyy. Siinähän se Maaristotunturin huippu taitaa olla. Kivikeko tehty. Joo, kyllä se vaatii, että pääsee tänne huipulle, että rupeaa vähitellen fiilikset kohuamaan tälle reissulle. Ehkä tänne kannatti tulla. No niin, siellä se Sätritjärvi näkyykin jo. Alamäki ja perillä asti. Olen tässä nyt kävellyt tämä Maaristotuntureiden kylkiä pitkin eteenpäin, että onko siellä viime yö, tuleva yö. Ei ollenkaan hullumpaa. Ihan ok. Kohtuu kuvaukselliseen maisemaan sain nyt teltan pystyyn. Mikä on täällä Sätritjärven etelärannalla. Sää on lähes pilvetön. On kyllä mahtava keli. Varjopuolena sitten itikat löysi paikalle, että meinaavat vähän päästä kuppaamaan. Niin kello on vasta 4, että aika pitkä ilta tässä seisoi, mutta eilen tuli se 18 kilometriä, tänäänkin 10 kuitenkin. Linnutietä 4 kilometriä tuohon toiselle, tuohon Ravadasjärvelle. Sen verran tuli lenkkiä Maaristotunturien kautta. Pitäisi keksiä vähän tästä huomenna suunnistaa, että lähteekö pohjoista kohti ja koukkaa sitten Vaskojoen tuvalle. Huomenna olisi juhannusaatto. Juhannussauna olisi kyllä aika poika. Yhtään ihmisiä en ole sitten nähnyt eilisen päivän. Siellä Ravadasjärven toisella puolella näkyy se yksi teltta, mutta ihmisiä en siellä nähnyt. Mutta sen jälkeen jo
Eipä on muita näkyy. Että kyllä täällä syrjävyöhykkeellä aika rauhassa saa olla. Hyvää huomenta Searit järveltä. Aamu on valinnut oikein kauniina. Lähes tuuletonta. Aurinko paistaa läpi yö ja nytkin on aika lailla pilvetön taivas. Tästä lähtee liikkeelle nyt reissun 3. kokonainen vaelluspäivä. Nyt on juhannusaatto. Oikein hyvää juhannusta minulle itselleni. Teille muille se on jo ollut jonkun aikaa sitten. Puuro sain tuossa jo syötyä ja nyt tässä vielä kahvia nautiskelee ruisleivän kanssa. Joo, tämän päivän reitti kulkeekin tuonne osittaisessa maareittiä takaisinpäin, mistä eilen tulin Maaristotuntureiden juurelle. Ja siitä vielä pikkusen pohjoisesta päin. Sitten koukataan länteen kohti Vaskojoen tupaa. Siinä välissä on jotain kurua ja siinä yksi tunturi, jos niistä pääsee näppärästi ohi. Teikat siinä. Tässä näyttäisi tulevan todella hieno vaelluspäivä. Joo, nää ei oikein tykkää mun läsnäolosta. Tosiaan Maaristotunturi on tuossa vasemmalla kädellä. Vähän sinne rinteen suuntaan yritetään haeskella. Jos pääsis oikomaan sinne Patajoelle sitten siitä. Niin tuolla kaukaisuudessa näkyykin Searitjärvi, mistä lähdin liikkeelle aamulla. Nyt semmonen vähän vaille 4 kilometriä kuljettu. On tässä Maaristotunturiin rinteessä. Hyttystilanne helpotti, mutta mäkäräisiä tässä kyllä löytyy. Me jatketaan matkaa tonne Maaristotunturin kylkiä pitkin. Ehkä pikkusen pitää mennä vielä korkeammalle ja sitten kohti Raavaavi rinnettä. Ja sitten sen rinteitä pitkin, jos ei päällä käyvä, kohti Patajokea. Vähän käy tuulenhenkäystä, niin ei ihan mahdottomasti ainakaan syöpäläisiä. Niin pikku hengähdystauko. Vähän kuivalihaa napostelle ja hyppäs vähän vettä. No niin, tässä kuljetaan Maaristotunturien kylkiä eteenpäin. Tunturit jää tuohon vasemmalle ja mun kohde taitaisi olla tuo Raavaaivin ja Maaristotunturien satula, joka todennäköisesti on tuolla kohtaa. Nyt rupesi vähän tuuleskeleen, niin ei ole syöpäläisistä kyllä mitään haittaa. Sopivasti viilentääkin. Menee kun hikirpi, jos tulee jo tuossa nousuaikana.
Aurinko vähän pilvessä, niin ei ole aivan liian kuuma. Kyllähän täällä kelpaa juhannusta viettää. Näitä pikkutunturipurot on kyllä ihan parhaita. Kivien alla käy vaan lorina ja siellä se menee ja välillä tulee esiin. Muuttupa tosi mukavaksi tämä kulku nyt tässä rinteessä. Mutta menon suunta on jonnekin tuonne. Tässä välissä pikainen muistutus, että tilaa kanava ja laita yläpeukku, jos oot tykännyt videosta. No niin, porot tuli vaan entistä lähemmäksi. Ne vissiin luulee, että mulla olisi jotakin syötävää niille. No niin, tuolta suunnassa tulin ja oli kyllä mukavaa maastua kävellä. Hienoja maisemia on tällä kantilla. Tuonne olisi tarkoitus mennä sitten. Näyttäisi ihan mun lounaspaikalta. Jos vaikka hakisi tuosta ja mistä on pikkusen ylemmäs tuonne vaikka syömään. No niin, tänään onkin vuorossa tämmönen Food Force pasta bolognese. Kohta nähdään, että onko se syötävää. Joutuu 15 minuuttia vaan ootella, että se tuossa hautuu vielä. En ihan tähän Patajoelle asti mennyt. Se on tuossa muutaman 100 metrin päässä selkäni takana tuonne alamäkeen. Se oli tämmöinen mukava pikkuinen puro, niin tästä sai vettä hyvin. Niin pystyn ruokaa laittaa siinä. Joo, tästä olisi sitten tarkoitus jatkaa Ruitoavtsin Kurulle ja siitä kohti Vaskojoen tupaa. Jalat jäi kyllä jonnekin tauolle. Aivan puhki. Nyt puoli tuntia varmaan tuossa istuskeli kaikkinensa. Ei sitten muuta kuin eteenpäin. Tuolta rinnettä pitkin tuli aika hieno kuru tähän tulee. Tosi hieno, jos sulla tulla eessä päin vielä. Uro menee tuolla pohjoilla. On kyllä hieno. Tuo on lampi tuolla. Pohjoilla näyttää kyllä niin vihreältä tuo vesi, että löytyi lunta. Pohjoisrinteessä vielä on tämmöstä. Tuonne Lakson suuntaan matka jatkuu. Siitä tässä tuvan löytyä noin 6 kilometrin päästä. Aika hyvin löytää perille, jos seuraa tuota
jokia, mikä menee tuossa Kurusan. Tuo menee kyllä tämä päivä heittämällä hienoimpien vaelluspäivien joukkoon. Ei olisi ollut täydellisempää keliä olla tänne tuntureiden yli kävelyä. Alan lähestyyn tässä Vaskojoen tupaa, niin löytyi tämmönen polkukin. Vähän ehkä mukavampi kävellä, mutta sääskiä kyllä oli aika vankasti tuossa. Löytyi poroaita. Löytyi alituskohtakin sopivasti, niin päästiin tänne tuvan puolelle. Tästä on tuvalle nyt enää alle kilometrin matkaa. Vaikuttaa siltä, että selvittiin tästä päivän talsimisesta. Vaskojoki. Täällä on vuokratupa. Ja sitten on autiotuvan puoli. Täällä on patit ja kaikki. Siinä on joki ja siellä olisi sauna. Tää voi sanoa jo rantasaunaksi. Käpäs kattoo mitä täällä näkyy. Täällä on pienehkö sauna. Tämän oven takaa löytyy saunatupa. Telttapaikkoja täällä on vähän heikonlaisesti tuo maasto semmoista, että ei oikein tasasta paikkaa löydy, kivikkoa aika paljon, mutta on tuolla muutama paikka missä on selkeästi ennenkin telttoja, niin pistää sinne teltta pystyy. Juhannusaaton kunniaksi tämmöistä carbonaaraa. Ja hyvä kokoinen annos, niin lähtee nälkä ainakin. Sitten vähän meetwurstia ja koskenlaskia leipää. Sitten samalla vähän suunnitellut tätä jatkoa. Se on perjantai. Sunnuntaille on luvannut tosi kovaa vesisaetta, 30 milliä. Niin ainakin nyt pitää hyvin paljon lähemmäksi sivistystä päästä. Ja viikollekin se lupaili sateita, että huominen olisi ainut poutapäivä. Eli en tiedä, pitääkö Matti Travadaksi asti mennä huomenna Karhukorhosen kirjaston ja lentokentän kautta. Siellä olisi sitten autiotupaakin tarjolla. Joo, ainakin vielä saanut yksi olla täällä
Sauna se lämpenee ja kun saa syötyä, niin varmaan pääsee saunaan. No niin, saunasta kotiuduttu tänne yksin ja tuli kyllä saunattua ihan antaamukselle 2 kertaa uimassa ja ai, kyllä nyt uni maistuu. Ehkä vähän iltapalaa joutuu vielä ottaa vähän. Ei auttanut se pastaateriakaan. Ei kai siinä kuin hyvää yötä ja nähdään huomenna. Juhannusaatto on tältä osin paketissa. No niin, hyvää huomenta Vaskojoelta. Tuli aamukäyllä vilkaiseen tätä itse Vaskojokea, joka on tässä Tuvan kohdalla vähän kauempana kulkee. Tuo mikä menee Tuvan vierestä, niin on Roave-johka. Tää onkin ihan mukavan näköinen joki. Jostain tästäkin yli kuulemma pääsee. En oo ite perehtynyt siihen sen enempää, kun ei oo tarvinnut ylittää. Joo, olihan tuossa tuttuja nimiä päiväkirjassa Tuvalla. Luontosielu tubettaja oli myös käynyt 2 viikkoa sitten tässä ja sitten lueskeli, että jotkut olivat käyneet häämatkalla tässä. No niin, kello on 9:15 ja lähdin liikkeelle. Joo, yksin sai tosiaan olla tässä Vaskojoen Tuvalla ja 2 päivää aikaisemmin oli viimeisin merkintä. Ja tällekään keväälle nyt ei kovin montaa kymmentä ollut. Että aika harvoin täällä käy kuitenkaan. Mutta kyllä täytyy kehua, että todella hieno tupa. Sauna. Hienosti hoidetut, puhtaat. Tää oli oikein ilo käydä. Heti tässä tuvan vieressä on tämmönen pikkunen suonpätkä. Mutta nyt ainakin pääsee ihan kuivin jaloin yli, kun vähän kiertelee nämä tätä pitkin. Siinä oli päivän ensimmäinen ylitys. Ja siis koko reissu ensimmäinen ylitys, jossa joutuu oikein ottaa kengänkin pois jalasta. Joo, seuraan nyt tämmöistä polkua. Olette se tätä nyt vie oikeaan suuntaan. Joo, tuo Vaskojoen tupa on vähän hankalasti lähestyttävissä. Pieniä suolämpäreitä vähän joka puolelle. Ei ihan niinku selkeää. Ei kovin selkeä se maasto saa sillesti. Suoritin tuossa vesitankkausta. Meni puro sopivasti vierestä, niin näyttää tää polu jatkuvan tonne Lapinaiviin. Jos ei huipulle asti, niin siihen suuntaan. Ja ihan hirveästi ei noita poroja sillä suunnalla jatkossa on. Niin
Pistin yhden ylimääräisenkin pullon, puolisen litraa vettä lisää, niin se leviää vaikka pidemmällekin. Semmonen hautava keli kyllä on puolipilvistä ja äsken hyökkää kimppuun niinkö eriläiset koko ajan, mutta tämmöstä se joskus on. Jos tuolla ylempänä niin vähän vähenisi sitten. Vois vähän miellyttävämpää. Tuolta Vaskojoki kuitenkin kiemurtelee tulemaan ja tuolla puolella avautuu sitten itäreuna vähän matalempia maastoja ja soita. Tuonne kääntyy kohta jo etelää kohti. No niin, poikkesi sitten kuitenkin tänne Latniaivin huipulle. Tuulee aika paljon, mutta onhan tältä siistit näkymät joka suuntaan. Ajattelin, että pakkohan on täällä käydä, jos noin vierestä menee. No niin, tuossa eessä päin näkyy Jäkäläpää tuolla, minne oli tarkoitus iltapäivällä mennä, mutta tää vähän vettä ripsottelee ja sääennustekin näytti huonoa, että saas nähdä miten käy. Mutta mennään eessä näkyvää huipun vasenta puolta ja sinne alas joelle. No niin, sain lounaa syötyä. Käveleskelin tätä polkua pitkin eteenpäin. Todennäköisesti tämä menee tonne Matti Travadaksen suuntaan, mutta sinne minä ainakin nyt menen, että näyttää, että tämmöistä tihkusaetta pitää koko illan ja niin ei ole mitään järkeä lähteä tänne lentokenttää saatikka Korhosen kirjastoa katsomaan, että mennään sinne vaikka sitten huomenna, jos silloin olisi vähän selkeämpää säätä luvassa. Joo, kohti Matti Travadasta ja retkeilyvyöhykettä. Tarkoittanee sitä, että tämä lähes 3 vuorokautta näkemättä ketään muita ihmisiä alkaa tulla päätökseen. No, sattui vielä toinenkin ylitys tälle päivään. Aika matala vesihän tässä on. Tämmönen aika helppo nilikkaasti. Virkistävä jalkapesu tulee samalla. Minkään se polku jatkuu? Muualla näkyy. Tässä kävelen nyt Matti Travadasjoen Martta kohti Matti Travadaksen telttailupaikkaa. Tällaista
Hienoa mäntymetiikköä. Mukava polku tässä menee. Joo, noin kilometrinä jäljellä, että kohta pääsee majoittumaan. Vähän väliin 14 kilometriä tulee tälle päivään taivallettua sitten. No, sääli, kumia ja mäntyjä. Tuossa oli aika paljon puuta kaatunut. Kaikki samaan suuntaan, niin tuulenkaatoja varmasti ovat. No niin, tullaan Matti Travadakseen telttailualueelle. Tässä on ensin silta. Tämä on Matti Travadasjoen yli. Se on aika leviä täältä kohin. Tuossa on varmaankin päivätupaa. Sitten puulato ja huussi. Näyttäisi, että täällä ei ole ketään muita. Hyvää huomenta Matti Travadaksen telttailualueelta. Kello on jo 11:30. Kun yössä tuo vettä ja vielä saa aamullakin ripsutteleeko kauan. Niin tuossa päivätuolla tuli sitten syötyä aamupalat. Ja illalla tässä oli kaikenlaisia pörjäisiä, että polttiaisekin oli löytänyt jo paikalla. Ei kai sekö tästä telttakasaa ja liikkeelle. No niin, aamu alkoi kipuamisella. Oli tullut tuo 1,6 kilometriä tuohon mutkaan ja siitä olisi nyt 3 kilometriä tuonne Korhosen kirjastolle. Tuo on tässä Korhosessa. Täällä on varmaan nämä Lemmenjoen kuvatuimmat kaivinkoneet. Joo, reitti jatkuu tänne. Tässä oli kielletty poistumasta kultareitille. Mutta siellä on Karhu Korhosen kirjasto. Mennään katsoa vähän lähempää, miltä se näyttää. Ja lentokenttä pitää ilman muuta käydä kanssa tarkistamassa. Täällähän nämä on kiitotiemerkit täällä huipulla tasaisella kohtaa. Vähän meinaa mäntyä puskee. Tässä kirjaston seinässä on tämmönen plakaati, joka kertoo tästä Yrjö Korhosesta, eli Karhu Korhosesta ja tästä lentotoiminnasta. Ja tuon portaat rupeaa vähän hajoamaan, mutta
Sisällä on tämmönen tuvan puoli. Täällä on valokuvia ja kullankaivujuttuja. Toisesta ovesta pääsee kirjastoon, jossa on ehdoton hiljaisuus. Aika hieno. Taidan nyt ottaa tässä pikkusen välipalaa ennen kuin jatkan matkaa. Joo, on kyllä tosi hieno keli taas tälle päivälle. Aletaan olla nyt tässä tunturin korkeimmalla kohtaa, missä tää polku nyt menee. Huippu jää vähän tonne oikealle puolelle. Pidin huvita käydä siellä mutkaa. Oksasi, että olisi ne varmaan lounasvettä ottaa mukaan jossain vaiheessa. Tästä aika pitkästi seuraaville puroille, mutta toivotaan, että joku löytyisi. Niin sais syy. Kello nimittäin rupeaa ole jo 2 ja lounasta on syömättä. Kattokaa nyt, kun on siistiä. Aika näkyy vaan tämä polku täällä. Ei tästä kyllä eksyä ainakaan voi. Joo, tuolla on muutamia mökkejä, sielläkin on valtauksia. Sadekuuru oli tuossa eespäin. Näkyy hienosti tuota tunturin päältä. Ja ihan kaikkein hohdokkain lounaspaikka tällä kertaa, mutta tuosta löytyi pikku puro, josta sai litran vettä, niin ei muuta kuin ruoan tekoon. Käteviä sinä sanoo pussin ruoat, että 0,5 litraa vettä, niin sä saat syötyä. Tässä odotellaan, että tuo pussi valmistuu, mutta pikkusen se vesiäkin tuossa äsken nakkas niskaan. Muutenhan tässä ei mitään muuta vikaa, että hytty sijaan vaan tässä kohtaa aika vankasti. Oon nyt Pellisen laella. Tämmönen aika tasainen mäki tässä. Ympäröivät tunturit näkyy hienosti. Joo, eikö eteenpäin? No niin, on nyt tässä Morganmojan Kultalassa. Hieno paikka. Tässä on vuokratupa ja autiotupa. Vuokratupalaisille on sauna. No, mulla olisi tavoite vielä tonne Kultahaminaan mennä tälle iltaan. Kun on tämä sade tästä vähän laantus, niin voisi lähteä matkaan.
No niin, tulin Kapsuojalle. Morkanmäeltä 3,2 kilometriä. Tuli aika reipasta vauhtia sinne tuosta Mönkiäuraa. Aika huonoa välillä kävellä, mutta viimeinen kilometri ainakin oli tämmöistä hyvää alamäkiä. Joo, lähdetään tänne Kullan löytöpaikalle, Kultahaminaa, sitten siitä 2,1 olisi yöpaikka. No niin, nyt ollaan sitten virallisesti ensimmäisellä löytöpaikalla. 1,5 kilometriä olisi nyt jäljellä. Näin Kultahaminaa. Vettä rupesi ripsuttelemaan, mutta olisi ollut mukava päästä kuivana. Pistetään telttaa pystyyn. Katsotaan miten käy. Jaha. Rupesi ukkonen jyrisee. No niin, nyt on Kultahamina saavuttu. Vähän aikaa tässä istuskeli tuossa kodassa ja piin saetta. Joo, täällä on tämmönen tupa, jonka omisti Kullankaivajien liitto. Ja sitten on näiden kaivajien mönkijöitä täällä. Teltta-alue olisi tuolla korkealla. Täällä ylhäällä on onneksi tämmöinen lähde, niin ei tarvitse kivuttaa portaita alaksi hakemaan vettä. Saman tien kun sain teltan pystyyn, niin rupesikin satamaan vettä sitten. Siinä sitten ruokan kokkailin nopeasti lämpimäksi ja hyppäsin telttaa syömään. Nyt se sade jo loppukin, että tämmönen lyhkäinen kuuro oli. No niin, tulin tänne Kultahaminaan laiturille. 19 kilometriä tälle päivälle tuli matkaa taivallettua ja nyt on todella nätillekäinen ilta. Ei tuule yhtä. Semmonen sateen uhka koko ajan päällä. Hyvää huomenta Kultahaminasta. Yö meni oikein hyvin, sain nukuttua hyvin. Illalla satoi vettä ja ei kovin hävikeli ollut ainakaan missään ulkona ollut. Eli teltassa tuli maattua ja luettua kirjaa. Mutta nyt sitten tästä olisi tarkoitus lähteä liikkeelle kohti Morkan Viipusta. Kävellä Viipustunturita pitkin eteenpäin. Katsellaan sitten minne päädytään illaksi. Näillä näkymiä alkaisi olla jo reissun viimeisiä vaelluspäiviä. Aurinko mukavasti rupesi tuolta paistaa. Kuivaisi tuo teltta vähän sen, että tarvitsee pakata sitä. Ja no sain vaatteekin sais vähän kuivattaa, niin olisi vähän mukavaa. Joo, hirveä nälkä kyllä. Ja kyllähän tää kaurapuuro maistuu. Joo, aina tuommoista synkkää pilveä. Menee ohi, että toivottavasti nyt pysyisi poutasena tänään. Säännöstä ei kyllä luvannut kovin hyvää. Niinhän se sitten vaan kävi, että luonto osoittautui tällä kertaa voimakkaammaksi. Kyllähän se yleensä tekee. Tuntuu tuossa Lemmenjoessa oli sen verran vettä korkealla, että meikäläinen ei uskaltanut lähteä nyt sitä yli. Siinä useammankin ylityspaikan kävin katsomassa, mitä oli ennakkoon tieso. Ja aivan vierellekään ei tahtonut päästä, kun siinä oli semmoiset ojat aivan täynnä. Sauvaa vähintään puoleen väliin.
Munat olisi kastunut jo siinä Leheojan ylityksessä, että ja joki näytti tosi vuolalta tuossa kohti kuitenkin, että poroaidalla en sitten näin jaksanut käydä. Sekin olisi ollut yksi mahdollinen paikka. Mutta reilu 2 kilometriä tuli ihan tämmöistä aamureippailua. Yltäpäältä hiessä ja säekurki siinä oli ja kaikki kasvustot aivan märkänä. Niin ei ollut mukava keikka. No, matka jatkuu nyt sitten joen tätä puolta kohti Ravaraskengasta ja Ravarasjärveä. Syödä sillä lounasta jossain ja ehkä Härkäkoskelta sitten yli, niin saa jotain erilaisia maisemia tälle keikkaan. Kun sitä siihen asti me tultiin tätä puolta. Joo, siinä aikana kävelin vähän matkaa ja taas se kahtoi, että ei tuo oikein houkuttele. Ja totesin, että mikä pakko mun on sinne mennä. Siis Morkan Viipukselle. Jääpähän jotakin seuraavallekin kertaa. Joo, tietysti vähän harmittaa, mutta nämä on näitä vastoinkäymisiä, mitä voi aina tulla eteen. Tällä kertaa se jäi ehkä omasta jaksamisesta. Meni kyllä voimat tuolla suolaajassa rämpiensä ja oli aika hankala kulkusta se maasta sinne joen rannalla. Kyllä se joku polku oli, että oli siinä joku aikaisemminkin kävely, mutta ei nyt tällä kertaa. No niin, pysähyin tässä pienen puron varrelle, ottaa vähän vettä ja päivittäin tuntemuksia. Samalla kuivaa mukavasti vaatteet. Aurinko paistaa hyvästi. Jokivenekuskia sen verran jututin, niin sieltä poroaidan vierestä olisi päässyt kahlaamalla yli. Ja muualla on vähän huonoa paikkaa. No niin, suunnitelma on vähän epäselvä nyt, että mitä teen. Mutta Ravarasjärvelle lounalle. Ja siitä nyt sitten pääseekin vaikka kuinka pitkälle, miten haluaa jaksaa. Joko niin, että huomenna lähtisi ailemaan kotiin päin. Tai sitten kiertäisi huomenna Joenkielisen kautta. Vielä lähemmäs autoa ja sitten ylihuomenna lähtisi kotiin. Mutta kyllä se joenkielinen vielä haukuttelisi, että se täytyy jossain väliä kiertää se lenkki. Mutta vähän tämmöistä tylsää polulla tamppaamistahan tää nyt on. Ihan se päivän 3. vesiselle. Pilviäkään ei kyllä ole. Ehkä ei tarvii säetakkia tällä kertaa.
Terve poro. Tuo poro on kyllä hauska. Se seuraili mua tuossa jonkun aikaa ja tuohon se jäi syömään nyt koivunlehtiä. Joo, ja nyt täytyy jatkaa matkaa kohti Ravardasjärveä. Siinä olisi nyt Ravardasjärven autiotupa. Siinä olisi venekin, jos haluaisi lähteä soutelemaan, mutta airoja ei näitä ole. Olipas mukava pysäys tuossa Ravardasjärven autiotupalla. Keittelin sitten siinä tuvassa ruuat ja istuskeli hyvää aikaa. Oli nätti auringonpaiste siinä. Sai vähän kuivateltua kenkiä ja sukat sain kuivaksi ja vähän vaatteitakin sain kuivaksi, mitä oli kastunut. Nyt on kyllä aivan uudelleen levänneenä pääsi jatkamaan matkaa. No niin, tässä Härkäjärvellä pysähyin vähäksi aikaa hengähtää ja katselee maisemia. Joen kieli näkyy tuolla taustalla mukavasti, niin ihan hienon näköistä. Nyt on ihan ok keli. Tähän pikkasen tuulee, niin ei aivan pahin sääskipaikka. Joo, vielä muutama kilometri olisi yöpaikalle. Sieriknivalla tässä nyt tosiaan on ja sain teltan pystyyn ja söin siinä ja vähän tulisteli ja otin iltapalaa. Ja tuli oikein nuotiotulilla tällä reissulla istuttua. On ollut aika sateiset kelit iltaisinkin. No niin, tuli kyllä päivälle paras päätös ja tein kyllä päivän parhaan päätöksen. Kävin nimittäin uimassa. Tuossa oli päivätupa niin kuumana, niin hoksasin, että mikäpä siinä, että nyt on hyvä sauma käydä uimaan. Jälkikäteen pääsee kylmistä veestä siihen tupaan lämmittelee ja kuivaa ja vaihtaa puhtaita vaatetta päälle. Nyt voi kyllä hyvillä mielin ruveta nukkumaan. No niin, hyvää huomenta Sieriknivalta. Aamu on valinnut tällaisena sateisena. Läpi yön taisi sailla vettä ja vieläkin on tämmönen tosi sumuinen keli. Ainakin vielä joen kielinen on ihan sumussa tuolla, mutta toivottavasti nyt vähän valkenisi tässä päiväaikana. Niin olisi järkeä kiertää sen kautta. Huomenta poluilta. Ylitin tuossa tuo Lemmenjoen
veneelle. Ja olihan se taas vähän semmoista taistelua. Tai aika sujuvasti meni kuitenkin. Selkeästi olisi saanut yöaikana vettä aika paljon. Veneessä oli pohjalla heti äyskäröitävää ennen kuin piti hypätä kyytiin. Sää on edelleen tämmönen pilvinen, kostea, ei tuule. Ihmeen vähän on hyttysiä siihen nähden. Joo, tästä nyt olisi pari kilometriä eteenpäin ja sitten lähtisi Joenkielisen polku. Tässä pohtinut monenlaisia asioita, mutta kokonaisuutena tuntuu, että reissu oli oikein onnistunut. Ensimmäisen päivän polvikivukki meni ohi onneksi. Jos ne olisi jatkanut, niin olisi kyllä reissu jäänyt paljon lyhyemmäksi. Siitä vähän lähti tunturipurojen raikkautta pulloon ja matka jatkuu kohti Joenkielistä. Tuosta olisi noin 3 kilometriä Joenkielisen päälle. Siinä olisi seuraava patikka ylämäkeen. Joo, havupuut jäi tonne alas nyt ja rupesi tää maisema vähän avautumaan. Hämmentävä sää täällä ylhäällä. Pilvet on tosi matalalla eikä tuule yhtään. Aika kylmä on, että ei täällä kovin kauan jaksa kyllä olla enää. No niin, laitoin oikein tulet tässä ja on lämmitellyt ja rauhassa syönyt lounasta.
Tuosta on 5 kilometriä autolle, niin kunhan pääsee siihen, niin voi ihan vähän puhtaampaa vaatetta päälle ja lähden ajeleen kohti etelää. Eli tämä reissu nyt lähestyy loppuaan. No niin, kiitokset Kodalle lämmittävästä hetkestä. Nyt matka jatkuu. No niin, Lemmenjoki tarjosi monenlaisia maisemia ja elämyksiä ja päivät nyt oli muutama hyvää. Joka päivä lähestulkoon satovettä. Että ei voi sanoa, että olisi kelit oikein suosineetkaan. Mutta vaikea tietysti tällä hetkellä oikein pureksia, että mitä olisi tehnyt eri lailla tai muuta. Ihan mukavaa oli. Tulisi varmaan uusiksi samoilla tiedoilla. Mutta ei tästä ainakaan mun suosikki kansallispuistoa vielä tullut. No niin, tälle vaellukselle tuli mittaa 120 kilometriä 8 päivässä, josta tulopäivä oli aika lyhyt. Olisiko se ollut alle 8 kilometriä? Joka tapauksessa aika sopiva vauhti oli nyt. Ja jos sua on häirinnyt tuo rinkan natina, niin kuvittele, miltä tuntuu 8 päivää kuunnella sitä tuossa korvan juuressa. Noniin, tämä vaellus alkaa nyt lähestyä loppuaan. Kiitos, jos jaksoit tänne asti. Laita yläpeukku, jos tykkäsit, ja tilaa kanava, jos haluat nähdä vastaavanlaisia videoita jatkossakin. Lemmenjoki kiittää ja kuittaa. Se on moro.